Joo, moi. Ihan tollain lähdin vertailemaan rahan muuttumista markka-aikaan. Markka-aikaan, kun ihan kiva katsella, että minkälaisia ne rahat silloin oli, kun sitä markasta, mutta tosiaan, että kun jos lähdetään tästä pennistä liikkeelle, kun tämä on niin kuin tosiaan niin vuosiluku tässä pennissä niin kuin on tuota 1968 ja tuossa toisessa oli niin sitten jo 70, että niitä oli rinnakkain noita penniä, tuommoisia lisuja. No tosi köykäinen tuommoinen. Ja niin kuin viispenninenkin, tämäkin on sieltä 60-luvun lopulta ja 70-luvun taitteesta nämä. Sitten on 10 penniä. Niin tämä on samalla sitten 90-luvulta. Tämä 10, tämä on 95, tämä 10 penniä, kun se taas niin kuin on jo sitten tuommoinen enemmän rahan näköinen, niin 70-luvulla. Eli 70-luvulla on nämä sitten, oli niin 10 penniä, 20 penniä ja 50 penniä oli tämän näköisiä. Ja niin kuin markkakin oli vielä. Se markka muuttui tommoseksi. Ja 50 penninen muuttui 90-luvulla tommoseksi. Lisuksi 20 pennistä mulle ei ollutkaan tuommoista. Mutta niin markat sitten muuttu. Olikohan tänne sitten 80-luvun puolella, kun tuli. Se oli vähän erimoinen vitosen kolikko, ja sitten tämä on 90-luvulta. Ja toi kympin kolikko. 10 markan kolikko. Eli noin niin kuin, ja vertailun vuoksi otetaan tuosta vaikka 5 sentin kolikko, eli tämä on sitten 5 senttiä, niin sitten sitten 4 kertaa toi, mutta 5, 6 kertaa melkein. Mutta tämä 10 sentin kolikko, niin se on 20 pennin, 10 pennin kokoinen, mutta en tiedä, onko tänä päivänä ostovoimaa. Se nyt taitaa kumminkin olla enemmän vielä toistaiseksi. Ei ole kauaa, mutta vielä kumminkin on. Mutta noin, niin, että näin se Suomen rahan historia. Mutta tosiaan markka-aikana näköjään aika monta kertaa toi. Silloin muuttui, tuossa on 20 senttiä, se on niin 20 pennisen koko ollut, tuo 20 senttinen. Niin joskus heittänyt pikkukolikkoa tuonne aina sitten säästölippaaseen. Tuolla on 10 sentin kolikoja tuommoinen kasa, tuossa on markkoja tuommoinen kasa. Ja tuossa on vanhempia sitten noin, ja tuossa on 20 pennisiä, ja sitten noita 50 pennisiä ja penniä ja 5 pennisiä. Pennisiä, niin kuin tässäkin sitten on 10 pennisiä ja 5 pennisiä, niin on tullut silloin aikanaan kerättyä, niin kuin nykyään sitten noita 5 senttiä ja 10 karmia tulee heiteltyä tuonne lippaaseen, mutta niin tätä Suomen rahahistoriaa sitten, että sitten on tosiaan rinnakkain ollut tuommoista kevyttä alumiinista ja sitten tuommoista vähän niin sanotusti raskaampaa rahaa rinnakkain silloin. En muistanutkaan tarkkaan ottaen. Tuon vitosen mä muistan, että siinä oli hiukan erimoinen toi, siinä on semmoinen vielä reunus siinä ensimmäisessä, se oli vähän isompi se ensimmäinen vitonen kolikko, kun tuli muuttui setelirahasta. Sitten näitä tietysti on siunautunut maailmalta, kun maailma on tullut vähän käytyä, niin
eri maan kolikoita. Se on naapurin maan kunkkua ja sieltä on toisenkin maan naapurin maan rahoja. Mut jollakin mailla on aika isokokoisia nämä kolikot, niin kuin tässäkin on. On parta Jeesus, siinä on takana. Parta Jeesus, siinä on takana. Ja noin niin. Kreikasta varmaan toi jäänyt vaatteisiin, mutta että näillä on niin kuin, tuo raha on muuttunut, maailmallahan tietysti ne on samat, mutta Ruotsin äyrihän on ollut sitten jokalla meidän markan kanssa samanlainen siihen aikaan. Ja noita kuvia on, noita rahoja on, se on Lisbetin kuva, niin niitä näköjään on toivottavasti siinä Ausseista, kun se on kenkuru. Niin totta noin, niin siinä on Elisabetin Lisbetti. Eiku toi englannin Lisbetti. Niin Bundesfäärenin rahaa ja niin poispäin. Joo, niin tosiaan, mutta kyllä nämä maailmanrahatkin varmaan muuttunut, mutta mä en osaa niiden historiaa. Tämä nyt ei ole muuttunut miksikään, että tämä on ryssien tulokaskoirahoja nämä. Mutta että Suomenkin raha on tuolla lailla se historian kulku on menty, että siellä on noin paljon tuo rahan koko muuttunut. En tiedä, miksi mulla on tuo markkuja on tuommoinen määrä tuossa tuolla säästön. Silloin siihen aikaan saanut ihan että muista jossain vaiheessa oli vähän päälle markan ollut tuoppikin. Markan kahta puolen. Pensalitäkin oli alta markan jossain vaiheessa. Tuolla on sanonut, että paljon pensalitäkin, monta olkutuoppia saanut tuolla rahalla. Miksi en ole törsännyt silloin? No, se on nyt muistojen arkistossa. Jes, mutta tämmöinen tämä rahahistoria. Ja kyllähän ne naapuriskin eestiläiset niin on sitten tästä luopuneet tästä. Tässä on kaksi kruunua vai joo? Kaksi kruunua, niinkin pieniä paperinahoja. Tai no se on niin kuin sitten elikkä olikohan se sitten neljä kruunua, kun se oli yksi markka. Aluksi sitten se muuttui vähän. Niin taisi olla yksi markka, oli kolme Saksan markkaa. Tai yksi Saksan markka oli kolme Suomen markkaa, silloin muistan, kun Saksassa oli. Siinä on yksi krooni, en tiedä kuka tuo äijä on, mutta ei se ole mitään selvää. Mutta näin se kulkee tämä sitten vuosien saatossa nämä rahat. En tiedä, mikä niitä on täytynyt muuttaa noin taajaan Suomessakin kolikkoja. Toi oli tosi viheliä, niin raha tää vallankin tää 10 penniä. Näkyykö se? Se on näin pieni tää 10 penniä, että köykäinen ja kuitenkin tää 10 oli suuri markka. Mutta niin kuin näkyy, niin kyllä niitä sitten niin kuin tänä päivänä on 5 senttisiäkin, niin kasaantuu sen lompakon pohjalle. Tulee aina vähän isommalla rahalla ostettua, koska se olisi niin kuin rahaa, toi 5 senttinenkin ihan köypää rahaa, mutta
Jotenkin toi ihmisen luonne, kun se etsii ja mukavasti sitten se iskeekö se laiskuuskin siinä sitten katselemaan sitä isomaa. Tämäkin on 50 penniä ollut tämä näin ja ei se käynyt häävin kokoinen ole, jos vertaa tosiaan tuohon vanhempaan 50 penniseen, joka on tuossa noin, niin se on aika tosiaan 70 tulee aika isoja nämä rahat. Kooltaan se niin materiaali semmonen. Materiaali semmonen. Parempi. Tämmönen. Moi.